tervetuloa seuraamaan Driftingin SM-kautta. Kausi starttaa täältä Honkajoelta Pesämäen moottoristadionilta ja mä oon itse tällä hetkellä radan yläpuolella. Tuolla jo autot driftailee ja aika hemmetin hienon näköistä täältä yläilmasta katsottuna. Keli on mitä mahtavin, aurinko paistaa pilvettömältä taivaalta, kuskeja on todella suuri määrä, eli saadaan varmasti ihan todella hienot kauden avausosakilpailut aikaiseksi. SM-sarjassa on tällä kaudella kaksi luokkaa, Pro ja Pro 2. Pro 2-luokka sai SM-arvon ensimmäistä kertaa kaudelle 2023. Ensimmäisenä kilpailupäivänä ajetaan lajittelut, joiden pisteiden perusteella toiseen kilpailupäivään, eli kaavion, pääsee 32 parhaiten onnistunutta kuljettajaa. Lajitteluvedot pisteytetään, maksimipistemäärä on 100 pistettä. Tuomareita on 3 kappaletta, joista yksi tuomaroi ajolinjaa, yksi kulmaa ja yksi tyyliä. Kaavio alkaa top 32 vaiheesta, jossa autot ajavat vastakkain. Autot ajavat ensin toinen edellä ja toinen perässä, jonka jälkeen he tekevät saman toisinpäin. Kaaviossa ensin edellä, eli liidinä ajaa lajitteluissa paremmin suoriutunut ja huonommin sijoittunut ajaa perässä, eli chaseinä. Lead-auton tehtävänä on ajaa niin hyvä veto kuin mahdollista tuomarien vaatimusten mukaisesti. Chaseinä olevan on tarkoitus kopioida lead-auton vetoa mahdollisimman tarkasti sekä ajaa mahdollisimman lähellä lead-autoa. Se kummalla on vähemmän virheitä, pääsee kaavion seuraavaan vaiheeseen ja toisen kilpailupäivä päättyy. Jos tuomarit eivät löydä voittajaa parista, on mahdollista tulla one more time. Tällöin autot ajavat lead- ja chase-vedot uudestaan ja one more timeista täytyy tulla voittaja selville. Kaavion vaiheet ovat top 32, top 16, top 8, top 4, pronssifinaali sekä viimeisenä finaali. Pesämäellä Pro 2-luokassa loistivat lajitteluiden ykkönen Eetu Kuusinen sekä Tuukka Tuomi ja Alvari Mäkinen. Kuusinen lajitteli eilen 94 pistettä, niin on se hienon näköistä. Ja nyt ollaan taas se, että me ei hirveästi Haaponia me ei nähdä, mutta tuomaristo onneksi näkee. Siinä pientä kulmakorjausta kolmoselle menossa. Kolmonen jää vähän turhan sisälle, ei oikein askelmerkit osu. Ja mun mielestä nelosboksiinkaan ei osu liidikuski Kuusinen, mutta vitonen menee ihan ok. Sitten viimeiseen mutkaan kohti kutosta. Kutonen menee läheltä, sitten lisää kulmaa, seiska, hyvä leveä linja ja suoritus loppuu. Mukavaahan se on ajaa, syöttää näillä vehkeillä. Tästä parista jatkoon numero 69, Eetu Kuusinen! Nyt kiihdytys onnistuu Mäkisellä liidivuorossa ihan hyvin. Tuomi tulee ihan siististi perässä. Ensimmäinen mutka tosi leveällä linjalla vetää Mäkinen. Tuomi tulee hienosti lähellä. Sitten kakkos-kolmos väliä. Hyvin samankaltaista suorittamista. Tuomi seuraa hyvin samankaltaisella kulmalla kautta linjalla ja antaa tilaa myös Mäkiselle tässä nelos-vitos välillä. Sitten tuli jo hyvin lähelle siihen. Ja nyt sitten viimeinen mutka. Suoritus loppuu. Vähän lisää kulmaa molemmilla seiskaslipillä ja viivan ylitse. Mites, lähteekö tänään kultainen pokaali kotiin? Ei tollasia uskalla mitään lupaa. Pitää toivoa vaan, että on hyvät systeemit. Niin täällä on ihan järjettömän kuuma tällä sun autossa. En, kylmä. Mulla on kylmä. Tästä parista finaaliin. Tuukka Tuomi ja pronssifinaaliin numero 19 Alvari Mäkinen. Kolmospalli on panoksena tässä vedossa ja mieletön määrä mainetta ja kunniaa. Hienon näköinen ensimmäinen mutka molemmilta ja tulee Mäkinen lähellä. Torvinen ajaa hienosti, mutta Mäkinen kyllä seuraa, peilaa todella hienon näköisesti. Nyt vähän molemmilla näytti puutuvan kolmos-nelos välillä, mutta hyvin samalla tavalla. Kyllä. Vitosella sitten pikkasen Torvinen karkaa, sitten viimeiseen mutkaan Mäkinen sukeltaa sisälle ja pääsee vähän lähemmäksi ja sitten seiskaklipille vähän lisää kulmaa. Vähän jäädään ehkä radan reunasta. No niin, Torvinen meinaa mennä vähän turhan imuun siinä entriin tullessa. No, nyt on ihan hyvän näköinen ensimmäinen, mutta eka klippi löytyy molemmilta ja tokalle klipille tullessa löytyy Torvinen myös savun sisältä. Vähän siitä syöksyy, sukeltaa, jotta pääsee lähemmäksi. Mäkinen menee hyvää leveää linjaa, mun mielestä Torvisella vähän semmoista turhaa korjailua, ylimääräistä korjailua, miten se haluaa muotoilla. Mutta lähellä ollaan, mistä tuomaristo on kuljettajakokouksessa sanonut, että se on hyvä asia, sitä pitää tehdä. Ja Torvinen tulee nyt tosi lähelle tuonne seisomaan. Janne, meillä on tässä pronssifinaali nyt käsillä. Kerro vähän, mitkä on fiilikset?
hyvä. Et fiilikset on vieläkin ja aivan mahtava tyyppi, tämä, jotain sai seurata, niin nyt oli hauskaa. Hyvä. Ja saitte renkaankin korjattua? Saatiin. Ei, hyvän näköistä löytyy vielä roskiksesta, tai siis Rinterin peräkontista tuolta, niin saatiin alle. Nämä on viimeiset, sitten on loppu. Eetu Kuusinen, Tuukka Tuomi ja hienon näköisesti tuleva molemmat vihreän väriset kilpurit. Kuusinen vetää pienen kaulan ja vetää hyvin täydellistä linjaa. Suomella on ollut muutenkin tässä tämän päivän mittaan vähän, tai jonkun verrankin tätä, että siellä pöllähtää hiekka sitten ennen lopetusta Kuusisella ja rengas putoaa Vanteelta. Ja tää on oma virhe. Kyllä. Ja nyt tullaan entriin. Nyt vetää ylikulmaan entrissä Kuusinen ja joutuu korjaamaan. Siitä rokotetaan. Tuomi taas edellä vetää semmoista hyvää, siistiä suoritusta, ei semmoista selkeitä virheitä. Nyt kolmosklippi ohi hevosen kenkä ja sitten, oi, no niin. Mikä se on fiilis? No on kyllä pakko sanoa, että fiilis on aika korkealla. Siis aivan mahtavaa. Varsinkin kun on ollut kaikkea vähän jopa vastoinkäymistä ja on saatu kuntoon vehkeä, niin onhan se hieno päästä. Kyllä, ja komeasti te pojat vedätte tuolla. Joo, Tuukka se hieno ajaa. Tänään kolmas, numero 19, lajittelu 31. Alvari Mäkinen Mercedeksellään. Tänään toinen, Tuukka Tuomi, joka tarkoittaa sitä, että voittaja. Lajittelu ykkönen, numero 69, Eetu Kuusinen. Näin saatiin kaikkien aikojen ensimmäinen SM Pro 2-luokan kilpailu ajettua. Seuraavaksi siirrytään Pro-luokan pariin. Lajitteluissa parhaiten onnistui myös Euroopan Driftmaster-sarjaa kiertävä Lauri Heinonen 99 pisteellä. Kaaviossa hän kohtasi Krisse Aallon. Ja lajittelu ykkönen edellä, lajittelu 17 perässä ja valinot alla. Nyt on testissä valinot ja hienosti tulee Krisse ja voi jestä sentään kuinka lähelle kolmosklipille tullessa tullaan. Tai siinä ennen kolmosen puolen vaihtoa Lauri Heinonen todella leveää linjaa ottaa nelosklipi sitten bussipysäkillä tuo pitkä boksi. Sieltä sitten viimeinen puolen vaihto kutosklipille ja kutosklipin jälkeen lisätään kulmaa seiskaklipille niin kuin näette. Ja sieltä suoritus loppuu. Herra jestas, miten lähellä Krisse. Mitä täällä tapahtuu? Mitä täällä tapahtuu? Aivan loistavaa. Kyllä, mutta Krisse edellä, Pemarilla, Lauri seuraa Nissanilla ja katsotaan. Ja näköinen on ensimmäinen linja, on hieno linja Krissellä. Kas kummaa, Lauri Heinonen tulee lähellä, siinä pikkasen kakkosen jälkeen. Tulee väliä, mutta täällä kolmos-nelos välillä Heinonen on jälleen imussa. Ja tulee hivenen sisempää linjaa, mikä on täysin sallittua. Ja täällä vitosklipillä Krissellä putoaa yksi rengas radan ulkopuolelle. Heinonen seuraa lähellä. Kutonen, seiska, aivan oven viereen. Ja suoritus oli hieno. Oli todella hieno. Oli. Ja tästä parista jatkoon Lauri Heinonen. Seuraava mielenkiintoinen pari oli räväkkäästä pinkistä auton väristäkin tunnettu Ville Kaukonen sekä Niklas Wild. Ville ylimääräistä vastaheittoa siinä entrissä, eikö ilmeisesti lähde kunnolla, mutta kyllä pääsee ihan lähelle siihen. Nyt kakkosklippi, Ville on lähellä nyt ylimääräistä korjausta ja vähän puutuu hidastaa ja viikkohan pääsee karkkuun, mutta Kaukonen on jälleen imussa. Sitten bussipysäkkialueelle. Pikku kulman korjaamista molemmilla. Nyt Ville kyllä mun mielestä osu viikkiin tuossa. Juu, näin taisi. Kutosklipille tullessa. Niin, kyllä Villellä oli hirveä vimma olla lähellä, mutta nyt sitten kyllä Ville osui siihen ja Viik pyörähtää sen jälkeen. Ja Niklas Viik jatkaa tästä parista. Top 4 vaiheessa nähtiin todella kovatasoista kilpanajoa. Lauri Heinonen, Tero Lahnakoski. Ja tullaan muuten aika raikkaan näköisesti. Katsotaan, mitä savuseasta sitten löytyy Lahnakoski. Heinonen menee hyvää linjaa. Ei virheen virhettä mun mielestä. Se on semmoista professorin tarkkaa työtä. Lahnakoski edellä, Heinonen seuraa. Ja entry tullaan. Ja aivan varmasti tullaan aggressiivisella tyylillä, koska siellä on Lahnakoski edellä ja tosi leveä ja hyvän näköinen linja ensimmäiseen klippiin. Heinonen on tosi lähellä, mutta nyt tässä kun Lahnakosken vetoa katsotaan, niin tosi hyvän näköinen. Heinonen tulee tosi lähellä.
ja haastaa kyllä niin kuin Euroopan mestaruussarjassa toisena oleva kuljettaja voidaan olettaakin, että haastaa. Lahnakoski vetää edessä tosi hyvän liidivedon, mutta nyt Lauri Heinonen vetää tämän päivän parhaan chase-vedon. Te saitte koneen kuntoon, te olette tehnyt koko yön remppaa. Joo, tämä palkitsee nyt, kun jatketaan eteenpäin, tai toivottavasti näköjään jatketaan, palkitsee. Riku Autere, Jarkko Jylhä, top 4 vaiheen oikea puoli kaaviosta. Ja Autere tulee raikkaan näköisesti, kuten tapana on, sisempi rengas ilmassa. Jylhä tulee tosi lähellä. Katsotaan, miten savustaminen onnistuu. Jylhä tulee lähelle. Oliko pieni osuma? No Autere ei siitä ole moksiskaan. Hän jatkaa omaa suorittamista ja pitää todella leveää linjaa, todella rajulla kulmalla, mutta onhan Jylhä lähellä. Nyt pikkasen loivemmalla kulmalla Jylhä tuon bussipysäkkialueen. Sitten Jylhä tiputtaa ainakin yhden pyörän hiekalle tuolla kutosklipin kohdalla. Autere menee seiskaan ja suorituksen loppu. Proluokan voitto on Lauri Heinonen, toiseksi Jarkko Jylhä ja jaetulle kolmannelle sijalle Tero Lahnakoski sekä Riku Autere. Kauden 2023 ensimmäinen osakilpailu on nyt takanapäin ja seuraavaksi kuljettajat kohtaavat Hyvinkäällä. Tervetuloa Hyvinkäälle vauhtipuistoon. Täällä ajetaan Drifting SM-kauden toinen osakilpailu viikonloppu. Täällä on ihan täysin uusi rata, uusi asfaltti, eli hienot puitteet. Eilen ajettiin lajittelut ja lajitteluihin toi pientä lisämaustetta vesisade. Osa kuljettajista joutui ajamaan osittain märällä, mutta osittain kuivalla radalla. Tänään on itse pääpäivä, eli lähdetään kaavioista liikenteeseen. Tuu mukaan seuraamaan kisaviikonloppua. Pro 2-luokassa ensimmäisessä kisassa menestyneet Kuusinen sekä Tuomi eivät niittäneet tässä kisassa menestystä ja Kuusinen putosi jo top 16 vaiheessa. Pesämäellä toiseksi sijoittunut Tuomi sai top 8 vaiheessa vastaansa Joonas Haaponiemen. Haaponiemi ajoi vähän turhaan sisälinjaa tuossa ennen kakkosklippiä. Hoitaa homma, mutta onhan Haaponiemi lähellä ja viimeinen klippi jää Tuomalta vähän vajaaksi. Tästä parista jatkoa numero 112. Joonas Haaponiemi! Pesämäellä kolmanneksi sijoittuneen Alvari Mäkisen tiimillä riitti kiirettä kaaviopäivää edeltävänä yönä vaihdelaatikko-ongelmien takia. Top 8 vaiheessa hän sai vastaansa Eetu Kuusisen pudottaneen Joni Rakkolaisen. Jää vähän ottamatta siellä ja no-go zoneta vältetään tuossa. Ja kolmos- ja nelosklippi löytyy suunnilleen. Top 4 vaiheeseen Alvari Mäkinen! Pronssifinaalissa vastakkain asettuivat Paulus Perkkiö ja Tommi Rajala. E3 kuntoisia pemareita ja hyvännäköinen entry molemmilla. Ja Rajala tulee ihan kohtuu lähelle jo ensimmäisen klipin kohdalla. Katsotaan kakkosklipin suoritus. Ihan hyvin Perkkiältä antaa tilaa tuohon no-go-zoonin kohdalla. Kolmosklipin kohdalla mennään Rajala. Rajala pikkasen olisi pitänyt ehkä päästää leveämmälle linjalle, kun joutui sitä kautta sumputtamaan vähän omaa vauhtia. Ja hienosti Rajala ottaa taas entry. Perkkiällä jää vähän pyörittämään sen paikalle, mutta hyvän etäisyyden saa. Katsotaan tämä kolmosputto, miten se meni. No nyt se meni vähän eri tavalla virheeksi, että Rajala päästi vähän pitkälle, Perkki jo sumputti jo vähän niin kuin omiaan siihen. Hyvältä tuntuu ottaa pronssifinaalista. Kuitenkin toinen kisa vasta koko elämäni aikana, niin ihan hyvältä se tuntuu. No jos toinen kisa on koko ura aikana ja nyt ollaan pronssifinaalissa, niin saat olla kyllä erittäin tyytyväinen. Näin on. Vedon voittaa numero 36, Tommi Rajala! Ja sieltä sitten finaali liikkeelle. Haaponiemi edellä, Mäkinen seuraa ja aika raivokkaan näköinen entry molemmilla. Ja hienosti tulee Mäkinen siellä savuseelassa, savunvärisellä valkealla Mercedeksellä. Nyt Mäkinen suukuttaa itseensä vähän tuohon no-go-zonin kohdalle, mutta sen jälkeen löytää jälleen linjan siihen Haaponiemen oven viereen. Ja oli vauhdikas veto. Finaali jälkimmäisessä vedossa Mäkinen tulee vauhdikkaan näköisen entry. Haaponiemi jättää aika paljon sisemmän linjan. Kakkosklippi ihan ok sinne ja katsotaan Mäkisen tämä. Nyt on hyvännäköinen linja, mutta pikkasen pyörä käy hiekan puolella kolmasessa. Hän tekee myös tilan siihen Haaponiemelle, jonka Haaponiemi ottaa hienosti käyttöön. Mutta tosi hieno linja mun mielestä liidissä, niin se antaa mahdollisuuden aivan loistavaa chasea. On tää vaan hienoa touhua. Kyllä on hieno syöttää menemään. Minkälaista se oli ajaa Joonaksen kanssa? Tosi hienoa. Kyllä oli helppo tulla perässä. Ajaa tosi hyvin. Oikein mukava. Tuloksia on julkistamista, ei tarvii enempää odotella. Tämän Pro 2-osakilpailun on voittanut Joonas Haaponiemi! Alvari Mäkinen siirtyi Pro 2-luokan pistekärkeen, heti perässään Joonas Haaponiemi ja Eetu Kuusinen. Tällä kertaa Pro-luokassa nähtiin toinenkin Eurooppaa kiertävä kuljettaja Juha Rintanen. Lajitteluissa Lauri Heinonen ajoi täydellisen suorituksen täyden 100 pisteen potilla.
NASCAR laulaa ensimmäisen klippin pointin niin hyvin kuin vaan ikinä tarvii, kuten myös toinen, ei ylimääräisiä kulman korjauksia, sitten kolmas klippi, se otetaan ihan excellentti, ei yhtään ylimääräistä kulman korjausta. Nelosklippi oli vierestä ihan tarpeen syvällä vitosella kaasua vasten. Ollaanko me 100 pisteen suorituksessa? Top 16 vaihe alkoi dramaattisesti, kun Eemi Härmä ajautui maalin jälkeen ulos radalta. Kulmassa, mutta suoritus loppuu sladissa ja sitten mennään perjantai. Auto koki pahoja vaurioita, mutta onneksi kuljettajalle ei käynyt pahemmin. Sitten ajautuu vaan radan ulkopuolelle. Ville haluaa olla top nelosessa, mikäli näin on. Ja Ville edellä, Häkkilä seuraa. Ja katsotaan, muistanko joka kerta sanoa Häkkilä, koska auto on Engblom, mutta katsotaan miten menee. Ville menee hyvännäköisesti liidiä. Denniksellä on jonkun verran siellä erilaisia. Tossa oli aika loiva kulma tuohon kolmoselle menosta ja Ville karkaa nelosella. Ja sitten vielä vitoseen Ville ja viimeinen suoritus. Ja sieltä oli hieno Ville veto. Dennis on mun esikuva. Sen kaa on hieno ajaa. Tästä parista jatkoon Ville Kaukonen! Top 8 vaiheessa nähtiin todellinen herkkupala, kun Heinonen ja Rintanen taistelevat paikasta neljän parhaan joukkoon. Sieltä lähtee Larry sitten ekaan mutkaan täysillä ja maleja täysin täyttää ykkös- ja kakkosklippi, kuten myös pääsee sitten mainiosti sinne kolmosklippikalueelle ja täydet pisteet varmaan sieltäkin tulee ja koko nelosalue täyttyy ja Rintanen hän seuraa erittäin lähellä ihan maaliviivaan asti. Kyllä, nyt oli niinku todella rajun näköinen suoritus. Siitä lähtee. Joo. Kyllä siellä lähelle tulee ja taas lähdetään tätä liinivetoa. Painetaan ihan excellenttiä ja vedetään niinku kuuluu. Ja sitten vaan seurataan, että kuinka hyvin Chaseissa tulee, mutta mun mielestä suurimman osan suorituksessa. No nyt katsotaan, miten Heinonen tulee viimeisessä mutkassa likelle. Nyt oli hieno ajaa Laurin kanssa kyllä, kun ei tarvitse paljon himmailla, että saa ajaa täysiä koko ajan. Joo, se oli niinku finaali tähän top 8. Olisiko jotain voinut parantaa? Joo, tämä eka kurvi Juha syöksy vähän sisemmäs, mitä mä oletin, että kun oli puheita ajetaan ulkolaitaa tämä eka kurvi, niin vähän yllätti. Tästä parista jatkoon Juha Rintanen! No aivan varmaan mennään, tässä on kaksi kaveria. Joo, näin nostele ja katsotaan hyvällä ulkoleveällä linjalla lähtee Jorki liikkeelle. Ja ensimmäinen klippi löytyy ja Villehän tulee lähellä niin kuin odottaa. Saattaakin pientä korjausta siinä kakkosen kohdilla Villellä. Tulee vähän sisempää linjaa kolmosklipin kohdalla. Ville pääsee jo ovelle. Jatkaa nelosklipillä myös sitten viimeinen puolenvaihto. Ja sieltä sitten Villellä vähän ajautuu turhan sisälle, mutta lopussa pääsee viereen. Kaukonen edellä, Jylhä seuraa ja katsotaan hyvällä linjalla. Villekin heittää auton sinne. Katsotaan, vähän jää vajaaksi ensimmäinen. Ensimmäinen boksi, toinen löytyy hienosti ja leveällä kulmalla no-go zonein kohdalla. Ville antaa hyvin mattolaiturille tilaa, kun Jylhä seuraa ja Jylhähän seuraa ihan ovella. Nelonen menee hienosti. Viimeinen puolenvaihto, sinne ei laiteta sunnuntaihesarja, varsinkin kun nekin on ohentuneet väliin. Niin, olipa kova chase Jorkilta. Olipa törkeen hienon näköinen chase-veto. Jees, kiitos. Oli mukava ja Villen kanssa. Hyvää möhinää. Jorkihan antaa aina ihan täydellistä haastetta. Siinä on hieno liimata heti kiinni, se ei tee mitään virheitä. Siinä on ihan uskomatonta ajaa. Kiitos Jorkille tästä vedosta. Kiitos Ville. Kiitos. Tästä parista jatkoon Jarkko Jylhää! Sebastian Engblom oli iskussa ja hän pudottikin yhden ennakkosuosikin Juha Rintasen pronssifinaaliin. Hyvin Rintanen seuraa ihan siististi. Nyt on tilaa ihan sievästi tuossa no-go zonein kohdalla ja hyvä leveä linja kolmosen ja nelosen läpi Engblomilta. Ja sitten suoritus se viimeinen klippi vitonen ja sieltä suoritus loppuu. Tästä parista jatkoon Sebastian Engblom! Pronssifinaalissa olivat vastakkain Kim Koski ja Juha Rintanen. Olla leveällä linjalla tulee Koski entriin ja ensimmäinen klippi löytyy hienosti. Toinen klippi rupeaa olemaan ja sen verran kulutettu, että siitä ei paljon merkkejä näy enää. Mutta siellä ollaan kuten myös kolmos- ja nelosklippien kohdalla ja viimeinen puolenvaihto tulee. Rintanen on aivan kylkeenkin ja vähän kopauttaa vielä vauhtia. Ja Rintanen heittää ulkolaitaan ja ensimmäinen klippi löytyy hienosti. Ja kaikki pelit on liian leveä. Ai, tuossa pyörähti melkein. Kyllä. Ja sieltä Koski joutui hätäjarruttamaan ja Rintanen
heiluttaa goodbye siihen pronssipystille. No nyt mä väitän jo, että nyt se oli vilkutus sille, että se meni Kim Kosken suuntaan. Mutta... Finaalissa kohtasivat Jarkko Jylhä sekä Sebastian Engblom. Hyvällä paiskomisella sieltä ulkolinjalle heittää Jylhä ja ensimmäinen klippi löytyy hienosti. Engblom tulee kakkosklipin kohdalla jo lähellä ja nyt sumputtaa itsensä no-go-zonin kohdalla ja ajaa ulos. Jylhä jatkaa hyvää leveää linjaa nelosklipinkin ohi, sieltä sitten puolen vaikka vitoselle. Pientä jarrulla sitomista ja sieltä sitten suoritus loppuu. Sieltä heitetään ensimmäiseen klippin kohtiin, se löytyy ihan hienosti. Toinen ja siinä pyörähtää Engblom. Ja se on siinä. No nyt ei tarvi hirveästi jännittää. Pro-luokan kärkikolmikko oli siis Jylhä, Engblom ja Koski. Voiton myötä Jarkko Jylhä nousi sarjapisteiden kärkeen ohittaen Lauri Heinosen. Tällä ollaan Hämeenlinnassa Ahvenisto-sirkuitilla. Kausi on tällä hetkellä puolessa välissä, joten kilpailupisteestä sen kun vain kovenee. Ahvenistolla Pro 2-luokassa Eetu Kuusinen palasi kärkikamppailuihin. Kuusinen oli todella kovassa iskussa koko päivän ja pudotti kilpakumppaneita edeten finaaliin asti. Sekin menee hienosti. Sillan alta klippi, viimeinen klippi. Ja klipin kohdalla vähän jää Torvinen sisälle. Kuusinen jatkaa edelleen semmoista 90-kymppiselle haisevaa liidivetoa. Sarjaa johtava Alvari Mäkinen jatkoi Ahvenistollakin varmoilla otteilla. Top 8 vaiheessa Mäkinen sai vastaansa lajitteluiden kakkosen Jeppe Airaksisen. Saa ihan sinne ensimmäiseen boksiin menemään kunnolla. Mäkinen tulee lähelle, pudottaa rengasta vähän tuohon radan sisäpuolelle. Chase kuskina. Liidi ei ihan mennyt, et ihan ehkä antanut parasta itsestäsi. No se vähän lipsahti siinä alussa, mutta kyllä mä tohon chaseen mä ajattelin, että mä ajan sen yli. Eikö se ole näitä tulos tai ulos? Joo, se on juurikin näin ja harvemmin täällä jääkarhuja näkee, niin se on komeeta, kun pääsee ajan päälle. Jääkarhu Alvarihan painaa komean näköistä settiä. Nyt tuntuu luonnistuvaa ihan hyvin. Tuossa onnistu ajoa. On siellä virheitä vielä, mutta parannettavaa löytyy. Tästä parista jatkoon Alvari Mäkinen. Hyvinkään osakilpailun voittajan Joonas Haaponiemen top 8 vaiheessa pudottanut Otto Björkskog haastoi Alvari Mäkisen top 4 vaiheessa. Nytähän kun Mäkisellä on veto päällä, niin Björkskog ei mene päälle. Kyllä tässä nyt tähän ensimmäistä kertaa oikeasti lähellä seuraamista. On tosi hienon näköistä kyllä Björkskogin toiminta. Siellä menee Mäkinen eellä justi kun kuuluu ja Björkskog seuraa. Viimeisellä klipillä pikkusen oli Björkskogilla ongelmia, mutta... Meniköhän Mäkisellä nyt jotain rikki, koska hän jäi tuohon tuloksen julkaisu paikalle. Kävi aika rajusti rengas ulkona ja olisiko se hajottanut jotain, mennä pompautti aika rajusti muun muassa Mäkisen autoa, kun se tuli tuolta ylös. Alvari Mäkisen keskeyttäessä Paulus Perkkiä lunasti itsellensä pronssipokaalin. Finaalissa vastakkain asettuvat Eetu Kuusinen ja Otto Björkskog. Tolppanen hetki sitten sanoi, niin molemmilla on ollut kyllä vakuuttavan näköistä tuo meno koko kaavion matka. Ja nyt on veto päällä, pallot pyörii molemmilla hienosti ja hyvännäköisesti mennään kakkosklippi siitä sitten. Touch and go sisältä, kolmosklippi radan ulkopuolelta ja sitten nelosklippi ja lopetus. Entryssä Björkskog pudottaa molemmat renkaat ensimmäisessä mutkassa ja kyllä hidastaa niin pahasti, että aiheuttaa Kuusiselle ongelmia, mutta hyvin saa Kuusinen pelit jälleen liikkeelle. Ja katsotaan. Täällä on mies, joka on ollut yhtä hymyä koko päivä ja on ihan syytäkin. No nyt on syytä. Tää nuorimies on ihan hullu. Kyllä, ja Chaseissa oli todella hienon näköistä, kun hän oli ihan suoveessakin. Kyllä, mä katsoin, kun ajoin tuosta takaisin. Sä oot selkeästi itse vielä ihan hämmentynyt tuosta koko vedosta. Mä oon hämmentynyt näistä renkaista. Pitää varmaan pistää jotakin viestiä, että nyt on kyllä maailman parhaat. Mutta ei niistä sen enempää. Kiitos Eetu. Kiitos. Vittu äijä on satana. Ja tämän päivän Pro 2 osakilpailun voittaja numero 69, Eetu Kuusinen. Komeasti toiselle sijalle 18-vuotias Otto Björkskog. Kolmannen osakilpailun jälkeen Pro 2-luokan pistekärkeen siirtyy Eetu Kuusinen pudottaen Alvari Mäkisen toiselle sijalle. No ei.
Pro-luokassa ei ohjelmaa puuttunut, eikä hiekkapöllyltä vältetty. Ja liiankin leveä linjaa, kun menee vähän hiekalle. Siellä sillan alla on sitten huono linja. Autereelta karkaa rengas vanteelta tuossa. Ohjelmaa ei puuttunut ainakaan sarjan kärkipistekuljettaja Jarkko Jylhältä. Top 8 vaiheessa Jylhä kohtasi Jonathan Hastin. Tälle hetkelle ajamassa ja Jylhä mun mielestä nollas. Kyllä oman vetonsa. Toi oli niin paha hidastuminen ja sitä kautta nyt sitten Hasti ehkä itse itsensä nollaa sitten tuolla sumputtamisella tuossa touch and go alueen kohdalla, mutta nyt katsotaan miten Jonathan Hasti hoitaa entrynsä. Jarkko ainakin tulee ihan kylkeen kiinni vähän, käy pikkasen jopa hippasemassakin siinä, mutta ei vaikuta kyllä Hasti ajoon millään tavalla. Hasti löytää klipit ihan hyvin sieltä ja menee määrättyä ajolinjaa pitkin siinä oikein mallikkaasti. Jylhän seuraamisessa ei ole juurikaan moitittavaa ja pysyy hyvän välimatkan päässä koko ajan. Mutta nyt kävi semmoinen tilanne, että Hasti ajautui aivan liian sisälle ja vähän vauhti lähti pois ja Jylhä ajautui sitä myöten päälle. Eli tuolta se taas sitten tulee kyllä Hastin syyksi hyvin suurella todennäköisyydellä tämä. One more time. Se on mun mielestä ehdottomasti oikea ratkaisu tähän pariin. One more time. One more timea ei kuitenkaan koskaan päästy ajamaan, sillä Jylhällä hajosi autosta ohjaustehostin. Tästä parista siis jatkoon meni Jonathan Hast. Top 4 vaiheessa Hast sai vastaansa tiimikaveri Tero Lahnakosken. Hallitun näköistä luisua, sitten kakkosklippi. Sisä, touch and go, kolmonen sieltä. Lahnakoskalla jää vähän kapeaksi linja, mutta saa pidettyä pelit. Mun silmällä ainakin poikittaa. Lahnakoskella hyvä leveä linja ja hallitusti ensimmäinen klippi. Hasti tulee sen verran, siellä puskurit jo osuu hieman. Ja Hasti sumputtaa sitten itseään tuohon touch and go-alueelle. On lähellä, mutta Hasti tekee kyllä jonkun verran virheitä. Katsotaan, miten tuo Lahnakosken linja suoriutuu tuonne loppuun. Aikamoisen hiekkapölly rakentaa. Kyllä lähtee ryskäten ja tästä parista finaaliin Jonathan Hast. Finaalissa ehdittiin ajamaan vain yksi veto Jonathan Hast edellä ja Niklas Wiik perässä. Kaksikko kolaroi heti entryn jälkeen. Tuomaristo katsoi tilanteen Hastin virheeksi, jonka perusteella kilpailun voitti Niklas Wiik. Proon pistejohdossa jatkaa Jarkko Jylhä, toiseksi nousi Niklas Wiik, heti perässään Tero Lahnakoski. Luokkien pistetilanteet ovat todella jännät ennen kauden huipennusta Powerparkissa. Viimeinen osakilpailu ajettiin Powerparkissa Mika Salo-sirkuitilla. Keväällä 2023 radan puitteita on kehitetty kesällä järjestettyä Driftmasters-osakilpailua varten. Driftmastersin ratalayoutilla ajettu kilpailu oli kauan odotettu kilpailu ja tapahtuma keräsikin ennätysmäärän osallistujia. Pro 2-luokan lajitteluiden voittoon Jeppe Airaksinen. Airaksinen kohtasi top 16 vaiheessa pronssikamppailussa mukana olevan Paulus Perkkiön. Tätä ajovaihetta leveällä, tyylikkäällä linjalla kulmalla Airaksinen. Siellä Perkkiö seuraa aika lähelle. Nätisti mennään kohti nelosklippiä ja taitaa Perkkiö pikkasen jäädä sieltä. Ottaa kiinni takaisin tinkimällä vähän ajolinjalla ja maaliviivan yli ollaan taas lähellä. Tästä parista jatkoon numero 52, Jetro Airaksinen. Top 16 nähtiin uusinta Ahveniston osakilpailun finaalista, kun sarjakärki Eetu Kuusinen kohtasi Otto Björkskogin. Kulmaa siellä ennen kakkosklippiä. Kakkosklippi löytyy suht hyvin. Björkskog seuraa aika lähellä, tekee parhaansa päästä sinne ihan ovelle asti toputtamaan. Ja Björkskog tulee kyllä tosi lähellä tuolla vitosklipin kohdalla ja ihan maaliin asti kyllä tekee mitä pystyy. Ja tästä parista jatkoon Otto Björkskog! Top 4 vaiheessa ensimmäisenä kohtasivat Airaksinen ja Björkskog. Björkskog seuraamaan one more time. Leveällä ja tyylikkäällä mallilla mennään molemmilla läpi ykkösmutkaa ja kuten myös kakkosmutkaat menee nätisti. Björkskog ottaa vähän sisempää linjaa, mutta ei pahaa. Nätistihän menee molemmille. Nyt puhutaan korkealaatuista Pro 2 ajamista. Toisinpäin viimeinen ajo näille kuskeille vastakkain. Björkskog edessä tarjoaa taas sitten leveää tyylikästä linjaa Jeppelle ja sitten kohti
nelosklippiä Björkskog vetää kyllä ihan mallikkaasti ja leveällä tyylikkäällä kulmalla ja linjalla. Ja ai ai, tuossa viimeisessä mutkassa vähän menee liian kaukaa. Tästä parista finaaliin Otto Björkskog! Kaavion toiselta puolelta tiensä top neloseen löysivät Tommi Rajala ja Jyri-Matti Ekholm. Rajala yrittää seurata, ottaa kiinni. Pikkasen joutuu korjaamaan tuossa Rajala, kun ehkä jopa vähän liian aikaisin ottaa sen puolen vaihdon tuossa no-go-zonella. Ja lähtölupa annettu ja Rajala edellä. Aika oi. Entry Rajalalla ja sitten Ekholm vetää. Sieltä tulee remontti nyt kyllä Ekholmille. Raikuvat aplodit Ekholmille hyvästä yrityksestä ainakin. Tästä parista finaaliin lähtee Tommi Rajala. Ekholm joutui keskeyttämään kolarin vuoksi, joten Jeppe Airaksinen nappasi itselleen pronssia. Finaalissa voitosta kamppailivat Tommi Rajala ja Otto Björkskog. Ja siellä ilmeisesti jotain tapahtuu Otolle jo heti entryssä. Suoristui ja ei oikein tiedä mitä siellä tapahtuu, mutta jotainhan se oli, oliko se teknistä. Vähän näytti siltä, että vaihe hyppäsi pois päältä tai jotain, ei ollut veto päällä. Hyvin mahdollista, harmittavaa. Ja sitten toisinpäin liikkeelle Rajalla edessä. Otto seuraa sitten. Rajalla ottaa tuommoisen rauhallisen, mutta tarkan entryn, turvallisen entryn tuolla. Ihan tuossa muuriin asti menee koko kakkosklipping-aluetta ja väistää just ja just no-go zone ja pikkasen osuu vaan sinne betonin nelosklipillä ja Otto seuraa tosi lähelle tuossa ihan maaliin asti. Finaalista voiton vie Tommi Rajala ja kakkossia Otto Björkskog. Kolmossia Jeppe Airaksinen. Osakilpailuvoiton myötä Tommi Rajala nousi Otto Björkskogin kanssa tasapisteisiin kolmannelle sijalle, mutta Rajala sai pronssia sarjasääntöjen mukaisesti. Toiseksi Alvari Mäkinen ja ensimmäisen Pro-2-luokan Suomen mestaruuden nappasi Eetu Kuusinen. Pro-luokassa nähtiin jälleen uusia Demek-kuljettajia, sillä myös Henri Haanpää, Juha Pöytälaakso ja Juha Rintanen liittyivät mukaan kauden huipennuskilpailuun. Lajitteluiden voitto on Toni Ojatalo, joka kohtasi kaaviossa Dennis Häggblomin. Näin liikkeellä top 16, kauden viimeinen SM-finaali. Ja Denniksellä todella erikoinen lähestyminen. Ja, no siinä ei kauaa mennyt, että kävi mitä manatti. Ojatalo, vastaheitto, ensimmäinen klippi. Ojatalo ajoi täysin hyvin, mutta Häggblomilla todella paha ajovirhe. Lajitteluiden viidennellä sijalla Suomen mestaruuden varmistanut Jarkko Jylhä kohtasi kaaviossa Krisse Aallon. Kova keula. Ja voi että, kun täyttää kakkosboksi hienosti. Krissellä vaikeaa. Jorkki menee kyllä aivan excellent linjaa. Ja niin otetaan nelosboksikin. Vitonen hienosti. Nyt on ehkä Jorkilla, tämä näyttää siltä, että kun ei ole yhtään paineita, niin se näyttää tältä. Oli todella raju liidi. Krisse edellä, Jorki seuraa. Hienon näköisesti tulee Krisse entriin ja kakkosklippi jää vähän vajaaksi. Jorki seuraa lähellä, kolmonen menee hienosti molemmilta. No-go zone kiertää Krisse. Chase-kuski ilmeisesti siihen saakin mennä. Hienon näköisesti vitosella, katsotaan miten tila riittää kutosen kohdalla. Riittää se, puskuri on kiinni Jorkilla, niin ei ole osuttu, mutta kyllä painaa Krisse hienon. Hieno liidi, mutta on Jorki, näköjään paineet on oikealla tavalla käsitelty. Tästä parista on voittaja löytynyt ja se voittaja on Suomen mestari Jarkko Jylhä. Kim Koskella oli vielä mahdollisuudet nousta sarjassa toiseksi voittamalla Juha Rintasen top 16 vaiheessa. Ensimmäinen klippi aivan viimeisen päälle, kuten myös toinen. Ja hirveä paukkeen saattelemana, kolmonen hienosti. Nelosessa ei ole kukaan mun mielestä ollut noin lähellä muuria. Vitonen aivan priimana, kutonen ja seiska. Seurasi enemmän Rintasen suoritusta, mutta Rintasen suorituksesta Tässä puhuttiin nyt semmoisesta yli 90 pisteen vedosta. Kim Koski pyörähtää ensimmäiseen mutkaan ja mä veikkaan, että tää on tätä myöten selvä ja myös Kim Kosken mitalin väri on selvä. Seuraava mielenkiintoinen pari on Jarkko Jylhä ja Ville Kaukonen. Katsotaan tähän. Tässä on varmaan tilanne, missä kans tapahtuu jotakin. Kaukonen pyörähtää ja
Näin. Ja siitä Asko molemmilta puolilta mennään. Jylhä edellä, Kaukonen seuraa ja komean näköisesti Jylhä heittää pelin poikittain ensimmäiseen boksiin. Ja toisessa mennään niin kuin tuomaristo haluaa. Kolmonen siitä sitten puolen vaihto. No go zone ohi ja neloseen sieltä ottaa Jorki senkin. Sitten vitonen. Totta kai Jorki ottaa myös vitosklipin. Kutosklippi ja B-katsomu edestä sitten seiskaklippi. Jarkko Kau, aina hieno vetäjä, todella iso onnittelut Jarkolle Suomen mestaruudesta. Ja kiitos kaikille yleisölle, ketä olette tullut paikalle. Kiitos. Täällä on tosi mukavaa ajella nyt, et ei mitään, tää annetaan menee vaan. Ja mekaanikot sanoo, että me ei kuulu koneistakin joku pieni ylimääräinen ääni. Mä sanoin, että ei mitään, mennään vaan. Et katsotaan niitä sitten joskus talvella. Top 4 vaiheeseen, numero 63, Jarkko Jylhä. Oho! Ville Kaukonen kiittää yleisöä SM-kaudesta hänen osaltaan villemaiseen tyyliin. Kilpakumppaneiden avustuksella Ojatalon auto saatiin parsittua kasaan. Ojatalo Häggblom kaksikosta jatkoon Toni Ojatalo, joka kohtasi seuraavaksi Henri Haanpään. Kosteutta. Ojatalo laittelu ykkönen edellä, Haanpään laittelu 24. perässä ja kohti entriä. Ei oikein näytä Ojatalo homma sujuva, menee tosi sisälle ja sumpu. Sulla on hädin tuskin autokasassa ja äijä painaa tuolla menemään täyttä häkää. Joo, se on vaan perussettiä. Keikaa se onko syöttää menemään ja aivan älytön kiitos Proflexia, ketä kaikkia siellä oli varikolla värkkäämässä, niin aivan älytön kiitos. Kyllä, ja kuunnelkaa Tonin asennetta. Täällä on oikeasti varikolla painettu viimeisillä vahvilla vehkeet kasaan ja mies painaa täällä hymyssä suin. Ei se ole, kun antaa soittaa vain. Tästä parista jatkon Henri Haapaa. Finaalien lähestyessä lisäjännitystä kilpailuun toi vesisade. Top 4 vaiheessa ensimmäisenä vastakkain asettuivat Jylhä ja Haanpää. Mutta rajusti siellä läpi entryä ja ai tuolla Jylhä pyörähtää. Jylhä pyörähtää ja Haapaa edellä. Vastaheitolla sisään ja vähän kuvakulmassa Jorgin valot oli sen verran ylös suunnattu. Nyt ei Jylhällä vähän pätki, oli vähän hankalan näköistä. Mun mielestä ehkä jopa nollas tuossa ekassa mutkassa oman ajonsa. Tuossa olisi ollut ehkä jopa hyötyä ja aikana chaseina, ne olisi nähnyt, pystynyt ottaa vähän varovaisemmin ja katsoa, miten se liidimme painaa sen. Mutta tää on välillä tällaista ja mukava olla täällä ja Suomen mestaruus taskussa kuitenkin, niin mennään eteenpäin. Ja tästä parista finaaliin, Henri Haapaa! Kaavion toiselta puolelta top 4 vaiheeseen tiensä raivasivat Pöytälaakso ja Rintanen. Hänelle riittää yksisilmäisenä meneminen ja katsotaan. On liukkaan näköistä, mutta kyllä ammattimiehet siellä klaaraa hommaa. Nyt näytti siinä no-go-zonin kohdalla vähän, että Pöytälaaksolla pikkasen ehkä oikeni ja sen jälkeen sitten Rintasella pelit ihan suoraan. Kilpailujohdolta saatiin tietoa, että pari on valmiina, mutta Juha Rintasella ei ole tällä hetkellä kytkintä käytössä. Miten se niinku toteutetaan? Näköjään tolleen. Samsonas suora kytkentä laatikko ilman kytkintä. Ja osuma entrissä. Katsotaan sitten hidastuksen. Koitin nyt ajaa silti ilman kytkintä, mutta perhänä se sammu heti tohon. Heti kun vähän veti käsijarrua, niin se oli siinä. Tää on aina vaan, mitä enemmän tätä ajaa, niin tää on mieleen. Et tietysti varmaan johtuu siitä, kun ei täällä ole hinkattu 10 vuotta niin kuin muilla radoilla. Niin tää on ihan mukava. Tästä parista finaaliin menee Juha Pöytälaakso! Rintasen keskeytyksen takia pronssifinaali jäi ajamatta, mutta tuore Suomen mestari Jarkko Jylhä sai luvan käydä kiertämässä radan ja samalla kiittää faneja sekä yleisöä. Mahtavaa, mahtavaa fiilistä, mahtavaa meininkiä. Kovassa kaatosateessa finaalissa kohtasivat Juha Pöytälaakso ja Henri Haanpää. Hirveässä kaatosateessa perässä. Mutta kyllä se Pöytälaakso sinne muurin viereen laittaa autossa, niin kuin kuuluu. Hei, se on ihan sama. Satoi tai paistoi, niin sinnehän se auto pitää ajaa. Niin on tuomaristo kertonut. Nyt on tietysti helpompi katsoa autojen etenemistä. No-go-zonin kohdalla molemmat käy Haanpäällä pikkasen enemmän korjausta, mutta Pöytälaakso olisi pitänyt antaa vähän enemmän tilaa. Se on sitten tuomariston katsottavissa se homma. Nyt luistaa hienosti vitosklipin ohi. Kutonen myös. Haanpää siellä pikkasen käyttää oikeanpuoleista eturengasta radan sivustalla, mutta aika hieno veto tähän olosuhteeseen. Kyllä, finaali oltava, niin tämä on kyllä tosi hieno veto ja leveä mennä. On, leveä linja.
Pöytälaaksolla suoristuu tuossa ennen kakkosklipin loppua. Haapaa tulee peräpää on ilmeisesti johonkin osunut, kun aika vahvasti repsottaa se. Henri, mitä tuossa kävi? Sulla on vähän takakatteet lytyssä. Toi seinä oli taas kerran aika liukas, että kyllä se tuossa liidissä vähän nojasi sinne. Ja betoni oli edelleen kovaa. Joo, ei se pehmene, vaikka vähän vettä tulee. Jos miettii, miten kausi on mennyt, niin tää on ihan loistava päätös. Tästä parista voittaja ja finaalista voittaja, Henri Haapaa! Pro-luokan Suomen mestaruuden kaudella 2023 vei Jarkko Jylhä. Toiseksi sarjassa sijoittui Niklas Wiik ja kolmanneksi Kim Koski. Näin saatiin pakettiin kausi 2023. Drifting on tällä hetkellä Suomen seuratuimpia lajeja, ja noste näyttää jatkuvan suomalaisten niittäessä mainetta myös Euroopan mestaruussarjassa. Drift SM kiittää kuljettajia, yhteistyökumppaneita, järjestäjiä ja totta kai yleisöä sekä faneja.